siis aloitetaan näin, että aloitetaan 9 Canberrassa ja illalla 9 olen vielä studiossa, koska lopetan Alaskassa. Ja välillä on sitten Tanska, Saksa, Tel Aviv, Lonto. Eli se, kyllä se voi tehdä, tehdä kello ympäri töitä. Kyllä, kyllä. Mutta tuota, minkälainen mahdollisuus tämä on, jos ajatellaan koulutusvientinä tai vientituotteena tätä? Tämähän on siis sitä kaikista parasta korkeatasoista kulttuuri- ja koulutusvientiä, mistä paljon puhutaan tänä päivänä. Ja nyt kun meillä on niin kuin taltioitu nämä arvokkaat materiaalit, niin seuraavanahan meillä on tarkoitus sitten lähteä viemään entistä laajemmin tätä maailmalle. Että esimerkiksi Kiina, jossa on 30 miljoonaa viulunsoiton harrastajaa. Ja siellä itse asiassa vanhemmat ovat erittäin hyvin tiedostaneet tämän, että kuinka dramaattiset vaikutukset viulunsoiton harrastuksena lapsena on lapsen kehitykseen. Niin siellä se, kun on se ainut lapsi vielä perheessä, niin vanhemmathan sen soitetaan viulua erittäin paljon. Mutta siellä on hyvin tämmöiset vanhankantaiset, autoritääriset opetusmetodit. Ja ongelma on se, että tosi moni lapsista lopettaa soittamisen tietyn. Eli tämmöinen lapsilähtöinen, lapsiystävällinen lähestyminen on erittäin... Minkä sellainen opettaja sitä vie saa? Nyt voisi kysyä muuten lapsilta varmaan, että, niin pitäisi, joo, että ovat niin ihastuneet ja huolissaan, että sinä päivänä kokeessa enää ei ole mukana. Että siis fantastisin opettaja, mitä pystyy lapselle, että ja kaikki se kokemus. Jos ihmisestä tulee vaari-ikäinen, kyllä jokaisesta tulee hyvä opettaja. Siinä näkee jo niin monta lasta. Alkuvaiheessa on paljon virheä, minäkin olen tehnyt. Kiitoksia.